Lähes joka toisessa kuolemaan johtaneesta pyöräilyonnettomuuksista toisena osallisena on auto. Pukeudu lämpimästi ja suosi kirkkaita värejä. Pue heijastin liivi vaatteiden päälle, niin näyt hämärässä kauemmaksi. Hyvin istuva kypärä suojaa päätäsi ja lasit silmiäsi. Varmista, että pyörän kumeissa on tarpeeksi ilmaa. Lain mukaan pyöräilijän on käytettävä valoja hämärässä ja pimeässä. Polkupyörään kiinnitetyn kiinteän valaisimen sijasta voit käyttää myös otsalamppua. Muut liikenteessä olevat pystyvät huomioimaan sinut paremmin, kun käytät valoja. Vältä vaaratilanteita liikenteessä. Aja turvallisesti pimeässä.